kun nykyään ei enää tiedä, mitä antaa ihmisille lahjaksi, niin aina voi lahjoittaa vuohen. Mä lahjoitan näitä tosi paljon. Tää äskönen meni mun äidille 87,5-vuotislahjaksi. Tää vuohijuttu on musta ihan mahtava. Tän mä lahjoitin viikko sitten. Niin. Tää on aivan ihana. Mut kun mä en raski antaa tätä eteenpäin, kun tää on niin hirveen sepö. Niin, sinä olet sepö, pikkukirppu, niin. Taas lähti yksi. Tää oli mun 5. vuohi tänään. Ja mä oon tähän aika koukussa. Mutta kun ne on niin sulosia. Kyllähän tästä häätö taas tulee, kun naapurit ei kestä tätä määkimistä. Ja mähän yritän sanoa niille, että ei se poikkea mitenkään siitä, että asuisi Turussa. Nämä on niin ihania. Ja mä aina haluaisin antaa näitä eteenpäin, mutta kun sitten mä en pysty, kun nämä on niin söpöjä. Kun mä rakastan. Kyllä mä taidan olla lahjoitusriippuvainen. Äiti, niin. Saanko mäkin yhden vuohen? Hetkuna on äidin vuohia.